Hei, tervetuloa papin hetkeen. Minä olen pastori Vesa Julin ja tänään me mennään tuohon saarnanteon ihmeellisen maailmaan. Joissa meidän kotimaisissa perinteissähän saarnaa ei isommin valmistella, vaan se syntyy siinä hetkessä, kun aletaan puhumaan. Silloin ajatuksena on, että Pyhä Henki antaa sanottavan siinä hetkessä, kun saarnaaja aukaisee suunsa. No, olen näitä saarnoja jonkun verran kuullut ja enimmäkseen keskittyvät kai puuhun ja heinään. Tai sitten saarnaaja palaa aina mieliaiheeseensa ja alkaa toistamaan itseään. Saarna ylipäätään on meidän messun toinen näistä kahdesta keskuksesta. Eli meidän messun keskuksia ovat ehtoollinen ja saarna. Siten saarnaan, samoin kuin ehtoollisen, niin tulee suhtautua sillä vakavuudella, minkä ne ansaitsee. Tämä koskee aivan erityisesti saarnaajaa, mutta myös seurakuntalaista. Ja tarkoitan tässä seurakuntalaisella sen laajassa merkityksessä Kristuksen kirkkoon kuuluvaa henkilöä. Jo pelkästään siihen, että on mahdollisuus käydä kuulemassa sanan opetusta, niin siihen tulee suhtautua hyvin, hyvin vakavasti. Ilman asiantuntevaa opastusta elämän karikoilla voi joutua harhaan ja päätyä lopulta sinne, minne ei aikonut mennä. Ennen saarnantekoa täytyy kuitenkin valmistella itse saarnaaja. Ja siihen liittyy tämmöinen henkilökohtaisen hartauselämän raamatun lukemisen lisäksi myös itse saarnaajien kuuntelu ja niistä ehkä oppiminen. Minä olen kuunnellut satoja, jos en jopa tuhat saarnaa. Kaseteilta, C-kaseteilta, CD-levyiltä ja nykyään sitten internetissä. Siitä muodostuu semmoinen hengellinen pääoma ja ehkä muiden kokemuksista ja myös virheistä oppiminen. Sitten yksittäisen saarnan teko. Jotkut aloittavat sen kuukautta ennen. Itse olen havainnut hyväksi tavaksi työstää saarnaa parin viikon ajan. Ensin tutustumalla annettu sunnuntai-tekstiin kirkkokalenterissa. Sitten lukemalla kyseisiä tekstejä raamatusta vähän ennen ja jälkeen tuon katkelman. Monesti nuo katkelmat ovat tuolla kirkkokäsikirjassa hieman hassusti saksittuja ja siksi joudun saarnassa käyttämään hieman enemmän aineistoa kuin mitä kirkkokäsikirjassa on. Seuraavaksi alkaa aineiston kerääminen. Se on ylivoimaisesti suurin työosuus tässä saarnan teossa. Siinä kuluu paljon aikaa ja myös kahvia. Tässä vaiheessa kerään kotiini ja työpaikan kirjastoista eksegeettisiä kirjoja, jotka käsittelevät tätä raamatun kohtaa. Käytössäni on myös tietokoneohjelma, josta on helppoa tarkistella sanojen alkukielen merkityksiä. Olen muutaman kerran tosin hypännyt tämän vaiheen yli kokonaan ja kirjoittanut saarnan suoraan niin sanotusti hatusta. Tässä vaiheessa tuo saarnan teema ja runko alkavat myös hahmottua ja on aika siirtyä kirjoittamiseen. Itse kirjoittamiseen menee aikaa tyypillisesti 6-8 tuntia. Tässä vaiheessa huomioidaan myös tekniset yksityiskohdat. Hyvässä saarnassa pitäisi olla alussa joku koukku, joka tempaa kuulijan mukaansa. Pitkin saarnaa on hyvä olla tämmöisiä herätteleviä nousuja ja itse kliimaksi on mielellään siellä saarnan loppupuolella. Saarnassa on myös syytä käyttää retorisia tehokeinoja, jotta kuulija ei ala laskemaan kirkon valaisimia kesken saarnan. Itse käytän aika usein toistoja. Nyt tällä kertaa työn alla oleva evankeliumikohta tarjoaa yhden tehokeinon ikään kuin kultalautasella. Tuossa tekstissä sanotaan, että Jeesus itki. Jeesus itki. Tulen käyttämään tuota ehkä saarnan viimeisellä kolmanneksella. Saarnan kirjoittamisen pitäisi valmistua mielellään viikkoa ennen ajankohtaa. Näin siksi, että ihminen sukeutuu omalle tekstilleen. Se täytyy saada joksikin päiväksi pois silmistä ja mielestä ikään kuin kypsymään. Uudelleen asiaan palataan viimeistään perjantaina, jos ajankohta saarnalle on sunnuntaiksi. Tässä kohtaa myös valmistuu sitten saarnan nuotitus.
äänenpainot, tauot ja muut merkitään paperiin kynällä ja samalla tehdään pieniä korjauksia. Puhetapa on oikeastaan yhtä tärkeää kuin itse teksti. Puhe myös rytmitetään kaikuvaan kirkkoon sopivaksi ja samalla siirtymäkohti jätetään aikaa ihmisten ajatuksille siirtyä ja olla mukana. Yleensä pyrin järjestämään myös aikaa saarnan harjoitteluun, mielellään parin kertaan. Samalla tarkistan kellosta saarnan kestoa. Saarnan tulee päättyä viimeistään silloin, kun asia loppuu. Sopiva kesto saarnalle on alle 15 minuuttia. Joskus saarna hieman pitenee, mutta 20 minuutin kohdalla on viimeistään syytä lopettaa. Hyvin valmisteltu saarna tuo iloa paitsi seurakuntalaisille myös saarnaajalle itselleen. On mukava lähteä sunnuntai-aamuna töihin hyvällä omalla tunnolla, kun tietää tehneensä parhaansa.